Vittu meillä tuli matsi. Mä en halua tätä elämää enää. Älä! Mitä sä teet? Oi vittu. Mitä vittu? Minne sä hyppäsit vittu ikkunan? Mitä vittu? Nyt lähdö. Ai saatana! Lepe! Mulla on puhelimesta akku. Mitä vittua tää tapahtuu? Roidi. Kenen auto sä otit? Mitä tapahtuu? Vittu mulla ei turvavyöt, mulla ei kenkii. Mä pöllin toi yhden puhelimen. Vittua! Roidi. Mitä vittua? Lähettiin menee. Nytkö se skippas vahingossa vielä? Ei vittu. Niin spessu miten? Mä voin antaa tommosen hintin siitä. Anna hinti. Se... Ollaan merellä. Ainakin 400. Mä hukutan mun äidin. Ai sun mitä teet sun äitille? Mä pystyn laskemaan teidän pikselit tuosta ruudusta. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 7, 21 kertaa. On se varmaan 21. 20 kertaa 21. 221. Siis voiko niinku tyhmempää ihmistä olla? Siis vittu sä olet idiootti! Guess you wonder